Hei, mun tuli semmonen homma mieleen, koska mulla oli yksi aihe tossa kans ylhäällä, mistä tuli tässä voidaan aasisiltana vetää. Nimittäin se, että jos Lontoosta, tai siis jos Lioneista tulee mieleen Lontoa ja myös Mountain Dewista, koska siitä Mountain Dew energiajuomasta, niin onks teillä jotain semmosia juttuja, mistä tulee mieleen joku tietty keikkareissu? Koska mulla tuli, kun mä oon pelannut viime aikoina sitä Extreme Bike Trippiä, mikä on se puhelimilla ajellaan semmosella vitsin prätkällä, pyöritään ympyrää ja yritetään päästä pitkälle. Niin mulla tuli se, että se on niinku samanlainen kuin se Extreme Road Trip, joka oli toinen tämmönen samanlainen peli. Ja siitä mulla tulee mieleen vaan Pietari, koska sitä pelattiin siellä. Pietari sitä kyllä vaikea välttää. Koko yö sitä läpi, ettei pääse nukkumaan. Niinpä. Meillä ei ollut Pietarissa mitään, niinku, ei ollut hotellia eikä mitään yöpymispaikkaa. Meillä lähti aamulla joskus 6:30 tai joskus bussi, niin oltiin siellä baarissa, joka oli mennyt kiinni, ja istuttiin siellä jossain kuumeessa ja nuhassa. Saatiin sentään olla siellä sisällä. Niin, ei tarvinnut ulos mennä. Siis se oli nimittäin joulukuussa. Saatiin olla vähän kylmää. Saatiin varmaan vaihtoehto, että jos olette sisällä, niin saatte olla täällä, mutta jos menette ulos, niin tää menee kiinni. No niin, se varmaan oli. Ja Jesse istui sit viereisessä huoneessa ja ne venäläiset juotti sille kaiken maailman juttuja. Kyllä. Ja sitten aamulla se oli se nolanenkin. Mutta ei se mitään. Mutta tuleeko jotain muita juttuja mieleen? Niin kuin, että jostain joku yksi tietty asia niin kuin symbolisoi jotain tiettyä keikkareissa. No, mä en tiedä, tuleeko Juholle nyt heti jotain mieleen. Jos sulla on sama blackoutti kuin äsken, niin mä voin heittää sinut pienen syötteen. Tuleeko sulle meidän Kouvolan keikasta mitään mieleen? Kouvolan keikasta? Mulle tulee yksi semmoinen palmu tai mikä se oli, tekokasvi. No mulle tulee kyllä mieleen kans noi... Heitä ei ole vähän semmoinen hashtageja. No mulle tulee käsille potku. Käsille potku? Mulle tulee niinku semmonen, että se on aina joskus esimerkiksi... Ja sit jettee, saattaa olla sen kädessä, kunnes siihen tulee sit Oton jalka, jos se lentää ihan sillä suorilta ylöspäin. Onko se joku tietty? No se voi vaihdella se, että yleensä se jalka on se yhteinen tekijä. Eikä se esine vaihtelee. Niin, se voi vaihtua, se yleensä menee kokonaan rikki. Mutta eikö se aika onnellinen, että Otto on kuitenkin keikoilla rumpujen takana, eikä esimerkiksi, niin kuin, että jos Otto olisi laulamassa, mä soittaisin rumpuja, ja sitten sä vedät vaikka jotain sooloa, ja sitten Otto tulee potkiin sulla käsille siinä. Niin kitara lentää siitä ylöspäin. Se tulisi varmaan kädet käännä sillä lailla, että mikkiin tosta. Joo, hampaat suuhun. No, mitäs muuta? Mikähän mulla, en mä kyllä nyt muista mitään. Sanokaa ne jotain. Vähän vaikea kyllä. Jutellaanko siis kyseisestä keikasta? Ei kun siis ihan mikä tahansa keikka ja mikä tahansa asia, mistä tulee joku mikä tahansa keikka mieleen. No mitäs Juho, kun käyt tuolla Silja Symphony tai Silja-serenade laivalla, niin mitäs silloin yleensä tulee mieleen? Oliko se Silja? On varmaan. Siellä on parikin asiaa. Esim. Se, että menee sen lavalle kitaran kanssa. Niin, silloin niin. Kun joku muu on soittamassa. Kyllä. Sinne yleisöön. Se on aika erikoista. Semmoista, että harvemmin tulee tehtyä. Toinen on tietenkin myös My Guitar. Niin, tutoriaali, jota kukaan ei ole kyllä nähnyt. Se voi olla, ettei sitä kukaan ikinä näekään. Sitten parashan on se. Mä hain tämmöistä tiettyä geometrista muotoa. Niin paras on kyllä kuitenkin seinäjuoksu. Kyllä. Se on aivan ehdoton, että sitä jos pääsee kokeilemaan. Mä oon nähnyt tämän vaan videolta, eli silloin kun käytiin Ruotsissa joskus 2011 tai jotain, niin mä olin siellä Ruotsissa valmiiksi jostain syystä, ja äijät tuli perässä sitten. Ja se sitten oli koko sen matkan siellä laivalla juossut niissä. Jotenkin niissä seinissä. Siljan niissä porrasauloissa, niin niissä on sellainen kaareva seinä, jossa on sohva, ja sitten siinä on se sohvan niinku selkänoja. Niin sitten me tultiin sillä, että juostiin siitä niinku seinää pitkin kirjaimellisesti tälleen niinku Indiana Jones -tyyliin. Niin siinähän on hyvä, kun siinä on ne portaat tulee sellainen alas, ja sitten saa hyvin portaista suoraan vauhdit siihen. Siinä pystyy jäämään kaksi juoksemaan päällekkäin. Niin silleen, että käytännössä jos seinä on tässä, niin toinen juoksee niinku tässä alempana ja toinen juoksee sieltä ylhäältä. No mistä ihmistä te olette keksinyt sellaisen jutun? No se ei ollut kyllä niinku meidän oma idea. Eikö se ollut oliko Hannun idea? Se oli Hannun idea. Mutta kukaan ei osaa kuitenkaan juosta sillä käänteiseen suuntaan. Se on vähän huono. Niin, eli tuossa sitten vaan juosta toiselta puolelta. Niin, me ollaan vähän tämmöisiä raitin äikiä. No, niin totta. Mutta sehän on sama, jos tekee vaikka kärrynpyörää tai vaikka Jessenkaan, kun trendtiin sitä paramore-flippiä sinne UMK:hon ja jopa pannotettiin. Jopa sillä paremmalla puolella pannotettiin. Niin varsinkin, jos sitä olisi treenannut sitten myös toiselta puolelta, niin ei varmaan tullut mitään siitä.